Kuulijat ja kuulijat, 11 vuoden kuluttua maan ohittaa suuri asteroidi, jonka paino on 26 miljoonaa tonnia. Ja tämä ohittaa maapallon huhtikuussa 13. päivä siis 2029. Ja tämä etäisyys, mistä tämä rata kulkee, niin se on joku, oliko se vain 40 000–100 000 kilometriä maasta. Eli läheltä liippaa. Näin ennustettu on tämä rata. Että saapa nähdä, mikä sieltä silloin sitten maan ohittaa. Tämän mittoja ei tarkkaan tiedetä, mutta se on siis arvioitu, että se paino olisi 26 miljoonaa tonnia. Eipä muuta.